Scarlett Simpa aikaisin aamulla. Isäsi on valmistanut sinulle yllätyksen, hän puiskasi pikkuleijonalle. Hän pyysi minua tuomaan sinut kuivuneen joen kanjoniin. Onko se isokin yllätys, uteli Simpa riemussa. Se on sanalla sanoen. Ei ne kestänyt, vaikka niillä oli vasta ajatuksena me istumassa niiden pepun päälle. 8 minuuttia. Äiti! No niin, jatka! Se loppui, kultaseni. Se oli sen pituinen se. Oikas.